Moikka opiskelijat! Nyt kun aletaan opiskella yhdessä kemiaa, niin palautellaan ensimmäiseksi mieleen, että mitä se kemia oikein on. Kemia tutkii aineita ja aineiden reaktioita, eli sitä, miten aineet muuttuu toisiksi aineiksi. Ja aineitahan meillä on koko ajan kaikkialla ympärillämme, me käytetään päivittäin useita eri aineita, kuten vettä ja ruoka-aineita ja pesuaineita ja kosmetiikkaa. Ja nythän meidän pitää muistaa, että sen lisäksi, että sitä kemiaa on siellä shampoo-pullon sisällä, niin myös se itse shampoo-pakkaus, muovinen, on kemiaa. Eli mehän käytetään muoveja ja sitten tekstiilejä ja metalleja ja niin edelleen. Eri materiaalista valmistettuja esineitä myös päivittäin. Sen lisäksi, että kemia liittyy tällaista ihan aistein tehtävää havaintoa, niin kemiassa toki päästään sitten kurkistamaan sinne salattuun maailmaan, jota ei nähdä paljaalla silmällä. Eli tutkitaan sitä aineen rakennetta ja sen avulla voidaan sitten suunnitella aineelle uusia käyttömahdollisuuksia tai kehitellä eri tuotteisiin uudenlaisia aineita tai muuttaa entisiä tuotteita turvallisemmiksi tai ympäristöystävällisemmiksi kemian avulla. Ratkotaan erilaisia haasteita. Mietitään vaikka, miten saataisiin puhdasta vettä ja ravintoa riittämään kaikille ihmisille. Ja miten esimerkiksi nyt kun meillä on ilmastonmuutos, niin saataisiin sellaisia polttoaineita, jotka on ilmastolle ystävällisempiä. Oppiaineina kemia ja fysiikka paketoidaan usein yhteen, mikä on ymmärrettävää, koska niillä on paljon yhtäläisyyksiä. Molemmat ovat luonnontieteitä. Ja luonto tarkoittaa tässä yhteydessä kaikkea aineellista todellisuutta. Tästä aineellisesta todellisuudesta luonnontieteet pyrkivät löytämään säännönmukaisuuksia, eli luonnonlakeja. Sekä kemia että fysiikka on myös kokeellisia, eli empiirisiä tieteitä. Ei riitä, että asiat näyttää hyvältä paperilla, vaan kaikki teoriat täytyy mittauksilla tai koejärjestelyillä todeta toimiviksi. Fysiikalle ja kemialle matematiikka on tärkeä apuväline, koska molemmat ne pyrkivät matemaattiseen tarkkuuteen kuvaamaan ilmiöitä matemaattisilla malleilla. Eli ne ovat tällaisia eksakteja, tarkkuuteen pyrkiviä tieteitä. Kun fyysikko tai kemisti katsoo maailmankaikkeutta, niin koko maailmassa ei avaruuden ja ajan lisäksi ole mitään muuta kuin ainetta ja energiaa. Ainetta on kaikki kappaleet ja hiukkaset. Aine vie tilaa. Aineella on massa. Energiaa on kaikki näiden kappaleiden ja hiukkasten liikkeet ja kappaleiden ja hiukkasten väliset vuorovaikutukset. Energiahan on fysiikassa todella keskeinen käsite, mutta myös kemiassa energiaa tarkastellaan esimerkiksi juuri kemiallisten reaktioiden yhteydessä. No, kun kerran sekä kemia että fysiikka ovat kiinnostuneita aineista ja aineiden ominaisuuksista. Niin mitä eroa fysiikalla ja kemialla sitten on? Kemistien ikioma juttu on tutkia reaktioita, joissa aineet muuttuu toisiksi aineiksi, eli joissa niiden koostumus muuttuu. Ja kemialliset ominaisuudet sitten liittyy näihin koostumuksen muutoksiin. Esimerkiksi bensiinin käyttökelpoisuus polttoaineena liittyy sen
palavuuteen, eli siihen, miten se reagoi. Hapen kanssa palaa. Ja niinpä kyseessä on sen kemiallinen ominaisuus. Aineiden fysikaalisiin ominaisuuksiin ei liity koostumuksen muutosta. Esimerkiksi bensiinin haihtuvuus on sen fysikaalinen ominaisuus. Kun bensiini haihtuu, muuttuu nestemäisestä kaasumaiseksi, niin ne on edelleen samanlaisia molekyylejä, eli se koostumus ei ole muuttunut. Eli kyseessä on fysikaalinen muutos, fysikaalinen ominaisuus. Sä varmaan muistat peruskoulusta, mistä vesi koostuu. Vesi, H2O, koostuu vedystä, H, ja hapesta, O. Sulle on tuttuja noi mikkihiirimäiset vesimolekyylit. No, sulle on tuttua myös veden keittäminen. Sä oot laittanut vettä kattilaan, nestemäistä vettä. Miksi se vesi on nestemäistä? Osittain siksi, että vesimolekyylit pitää kiinni toisistaan. Ne voi liikkua toistensa ohitse, mutta niillä on kuitenkin sellaisia sidoksia, ne pitää toisistaan kiinni. Ja osittain se vesi on nestemäistä siksi, että ilman paine painaa sitä vettä. Ilmamolekyylit luo siihen kattilassa olevan veden pintaan paineen. Nyt sä rupeat sitten keittämään vettä. Tavallisessa paineessa 100 astetta on se kiehumispiste. Nestemäinen vesi muuttuu vesihöyryksi. Ja siinä on kysymys fysikaalisesta muutoksesta, ei kemiallisesta reaktiosta. Ja miksi se ei ole kemiallinen reaktio? Siksi, että sen aineen koostumus pysyy samana. Siellä on edelleen niitä samoja H2O-molekyylejä. Nyt vain kaasussa ne rakenneosaset voi liikkua vapaasti. Lämpötilan lisäksi tähän tosiaan vaikuttaa paine, eli mitä alhaisempi paine on, sitä helpompi vesimolekyylien poistua kattilasta ja höyrystyä. Ja niinpä paine kattilassa, se kiehumispiste on korkeampi, ja jos kapuat Mount Everestille, niin siellä kiehumispiste on matalampi. On sillä kemiassakin usein merkitystä, että onko aine kiinteää, nestemäistä vai kaasumaista, mutta nämä olomuodot on kuitenkin fysikaalisia ominaisuuksia. Aineen sulaminen kiinteästä nestemäiseksi, höyrystyminen nestemäisestä kaasumaiseksi tai sublimoituminen kiinteästä suoraan kaasuksi, samoin kuin toiseen suuntaan härmistyminen kaasusta kiinteäksi ja jähmettyminen nestemäisestä kiinteäksi tai tiivistyminen kaasumaisesta nestemäiseksi. Kaikki nämä on fysikaalisia muutoksia, koska aineen koostumus ei niissä muutu, vaan siinä muuttuu vaan se, miten ne rakenneosaset liikkuu siinä aineessa. Kemiallinen reaktio on sellainen tapahtumaketju, jossa aineet muuttuu toisiksi aineiksi
niin että siellä koostumus muuttuu. Reaktiossa esimerkiksi atomi voi muuttua ioniksi. Puhutaan näistä käsitteistä sitten vielä myöhemmin, että mitä ne atomit ja ionit olikaan. Molekyylit, joista myös puhutaan myöhemmin, voi yhdistyä tai hajota. Ne molekyylit koostuu atomeista, jotka voi järjestyä uudestaan. Eli yleisesti ottaen kemiallisissa reaktioissa syntyy uudenlaisia sidoksia tai katkeaa sidoksia. Tai sekä että. Orgaaniset yhdisteet ovat hiilen yhdisteitä. Hiilellä on kyky muodostaa haarautuneita tai haarautumattomia ketjuja toisten hiiliatomien ja muiden alkuaineiden kanssa. Ja hiiliatomit pystyvät myös muodostamaan erilaisia renkaita. Näin ollen hiili on sellainen leikopalikka, josta pystyy rakentelemaan tosi monennäköisiä yhdisteitä. Ja niitä orgaanisia yhdisteitä on todella paljon. Orgaanisia yhdisteitä on itse asiassa miljoonia, joidenkin lähteiden mukaan yli 10 miljoonaa. Meidän oma elimistömme koostuu orgaanisista yhdisteistä, eli proteiineista, rasvoista ja hiilihydraateista. Ja kaikki meidän elintoiminnot, myös tunteet, tuottaa erilaisia orgaanisia yhdisteitä. Ja orgaanisen kemian tietämystä tarvitaankin esimerkiksi elintarviketeollisuudessa, lääketeollisuudessa, kosmetiikkateollisuudessa, tekstiiliteollisuudessa, paperiteollisuudessa, monessa muussa paikassa. Kun kerran hiiliyhdisteitä kutkivaa kemian haara kutsutaan orgaaniseksi kemiaksi, niin silloin tietysti epäorgaaninen kemia tutkii niitä yhdisteitä, joissa ei ole hiiltä. Esimerkkinä epäorgaanisista yhdisteistä voisin mainita esimerkiksi ruokasuolan eli natriumkloridin, joka on kahden alkuaineen natriumin ja kloorin yhdiste. Tai sitten salmiakin eli ammoniumkloridin, joka myös on suola, kolmen alkuaineen typen, vedyn ja kloorin yhdiste. Kun näissä rakenteissa ei ole sitä hiiltä, niin ne ovat epäorgaanisia. Sulla on siellä tämän päivän avoimena kysymyksenä, että miten kemia liittyy tähän aamuusi. Voidaan sitä yhdessäkin hiukan pohtia. Ainakin sun kehosi hormonit välitti sulle tänäkin aamuna viestejä. Kun sä heräsit, niin sä varmaan kiskasit verhot auki tai syit valot saadaksesi laskettua melatoniinitasoasi. Yöhormoniksi kutsuttu melatoniini syntyy aivoissa käpyrahoisessa ja erittyy sieltä verenkiertoon. Ja melatoniinin eritys on runsasta öisin. No, silmiin lankeava valo lähettää viestin aivoihin näköhermon kautta, jolloin se käpyrauhanen sammuttaa sen melatoniinin erityksen nopeasti, ja näin meidän elimistö tietää, että on päivä. Toinen aamuusi liittyvä hormoni on kortisoli eli hydrokortisoni. Se on lisämunuaisen kuorikerroksen tuottama hormoni, jonka tehtävänä on lähinnä säädellä aineenvaihduntaa. Kun sä aamulla heräät, niin sun kortisolin tuotanto on kiivaimmillaan. Aamuisin sitä muodostuu, että keho heräisi. Kortisolia kutsutaan toisinaan stressihormoniksi, koska henkinen ja ruumiillinen rasitus nostaa kortisolin tuotantoa, mutta kortisoli ei kuitenkaan ole pelkästään paha, vaan se edistää esimerkiksi keskittyneisyyttä. Jos sun kehon oma aamuinen kortisoliryöppy ei riittänyt herättämään sua, niin sun alkoi ehkä tehdä mieli kofeiinia. Tutkimusten mukaan kahvia tai teetä ei kuitenkaan kannata juoda heti aamusta, vaan aamupäivästä. Kofeiinilla on nimittäin tehokkaampi vaikutus, jos kehon tuottamien kortisolien tuotanto ehtii ensin tasoittua. No, mitenkäs se kofeiini sitten toimii?
Se estää sun univalverytmiäsi säätelevän adenosiininimisen välittäjäaineen normaalia vaikutusta aivoissa. Sun valveillaolon aikana adenosiinin määrä lisääntyy ja se alkaa vähitellen vaimentaa aivojen aktiivisuutta. Se adenosiini pääsisi aivoihin reseptorien kautta, mutta kofeiini, joka muistuttaa jonkin verran adenosiinia, salpaa adenosiinireseptoreita, eli ikään kuin sulkee adenosiinilta portin sisään aivoihin. Mitäs sä söit aamupalaksi tänään? Entä pesitkö ennen aamupalaa hampaat fluorihammastahnalla? Mehän syödään jatkuvasti sokereita ja muita hiilihydraatteja, koska kehomme saa hiilihydraateista nopeasti energiaa. Ne on energiaravintoaineita. Myös hampaissamme asustavat bakteerit tykkää valitettavasti hiilihydraateista, kuten ruokosokerista eli sakkaroosista ja rypäläsokerista eli glukoosista. Ne meidän hampaiden bakteerit asuu plakissa. Osa suun bakteereista pystyy tuottamaan sokereista happoja, jolloin hampaat joutuu happohyökkäyksen kohteeksi. Tämä happohyökkäys aiheuttaa mineraalien liukenemistä hammaskiilteestä ja hampaiden reikiintymistä. Monissa elintarvikkeissa on jo valmiiksi happoja, mitkä on pahaksi hampaille. No, syljessä on liukoissa muodossa kalsiumia ja fosfaatteja, jotka muodostaa liuennen hammaskiilteen tilalle uutta kiilettä, hydroksiapatiittia. Mutta jos happohyökkäyksiä tulee liian usein, sylki ei ehdi korjata vahinkoja. Kiile syöpyy puhki ja hampaaseen tulee reikä. Tämä hydroksyyliapatiittimineraali on siis luustosi ja hammasluusi aineosana. Hammastahnassa taas on fluoridea. Nämä fluoridit ehkäisee hampaiden reikiintymistä monin eri tavoin. Yksi tapa on se, että ne muuttaa hammaskiilteen koostumusta. Hammastahnan fluoridi voi saada happojen hydroksiapatiitista liuottavat hydroksyyliionit korvautumaan fluorilla, jolloin syntyy fluoriapatiitti-nimistä mineraalia. Ja nämä fluoriapatiittikiteet liukenee happojen vaikutuksesta heikommin kuin ne hammaskiilteessä luonnostaan olevat hydroksiapatiittikiteet. Sitten me pääsetkin ensimmäisten tehtävien kimppuun. Sulle aukeaa tämän videon jälkeen toi eka testi, jolla kerrataan tässä tulleita käsitteitä. Ja sitten toi avoin kysymys, miten kemia liittyy tähän aamuusi. Sitä voit tosiaan näiden äskeisten pölinöiden pohjalta pohtia, mutta yritän löytää siihen myös muita näkökulmia. Ja muista kirjoittaa omaa tekstiä, ei mitään copy-paste-tekstiä. Ei muuta kuin oikein mukavaa päivänjatkoa sinulle. Moi!